Tervetuloa Luottopostin pikaoppaaseen. Luottopostin palvelut ovat osoitteessa www.luottoposti.fi. Kun käytät Luottopostia ensimmäisen kerran, rekisteröidy palveluun. Täytä omat tietosi. Saat sähköpostiisi viestin ja pysyvän salasanan matkapuhelimeesi. Pidä salasana tallessa. Kirjaudu Luottopostiin tunnuksillasi. Lähetyksiä ja allekirjoituspyyntöjä voit ostaa verkkokaupasta. Voit valita salattuja Luottopostin lähetyksiä tai sähköisiä allekirjoituspyyntöjä. Lisää valitsemasi palvelu ostoskoriin ja siirry kassalle. Täytä omat tietosi ja maksa valitsemasi palvelut. Maksun jälkeen lataa ostamasi palvelut käyttöösi. Kirjaudu uudestaan Luottopostiin. Ostamasi palvelut ovat päivittyneet sinulle. Omissa tiedoissa näet montako lähetystä tai allekirjoituspyyntöä sinulla on käytössä. Luottopostin salatun viestin lähetys on helppoa. Täytä ohjetekstin mukaiset tiedot jokaiseen kohtaan. Kirjoita viestikenttään tekstiä. Tekstissä ei saa olla muotoilua. Jos kopioit tekstiä, liitä teksti tekstimuodossa. Jos haluat lähettää muotoiltua tekstiä tai asiakirjan, lähetä ne liitetiedostona. Liitetiedostona voi olla muun muassa tiedosto, taulukko, kuva tai vastaava. Voit lisätä lähetykseen enintään 3 liitettä. Voit antaa vastaanottajalle mahdollisuuden vastata viestiisi, jolloin sinulla tulee olla vähintään 2 lähetystä käytettävissä. Saat näyttöösi tiedon onnistuneesta lähetyksestä. Lähetysten seurannasta näet kaikki onnistuneet Luottopostin lähetyksesi, allekirjoituspyyntösi sekä niiden tarkemmat tiedot. Klikkaa lähetyksen tiedot auki päivämäärän kohdalta. Luottopostin palvelussa on myös sähköiset allekirjoituspyynnöt samassa palvelussa. Täytä lähetettävään allekirjoituspyyntöön allekirjoittajan tiedot ja lisää allekirjoitettava PDF-tiedosto. Jos asiakirjaan tulee useamman henkilön allekirjoitukset. Tallenna kaikkien allekirjoittajien tiedot ja lopuksi lähetä allekirjoituspyyntö. Saat näyttöösi vahvistuksen onnistuneesta lähetyksestä. Liitetiedoston lähetyskelpoisuuden voit testata Testaa lähetys -kohdassa. Liitä testilähetykseen liite tai liitteet ja tarkasta niiden lähetyskelpoisuus. Tervetuloa Luottopostin turvallisten palvelujen käyttäjäksi.